Eilen oli aivan mahtavat kampanjan avausbileet, mahtava fiilis. Tänä aamuna oli vähän vähemmän mahtava fiilis. Piti herätä aamukoneeseen ja lähteä Tukholmaan. Menin opettamaan muutosjohtamista Nuorkauppakamarin risteilyseminaariin. Pitää kuitenkin palata nyt jo illaksi Helsinkiin, jotta ehdin huomenna Vaasan suurmessuille, jossa taistelu jatkuu. Vanhan totuuden mukaan jokainen ääni on haettava erikseen ja täältä nyt voisi hakea vaikka 30 ääntä tuomalla sen uuden määrän, jonka Suomen hallitus on ilmeisesti päättämässä nyt lailliseksi määräksi. Mä en tiedä, onko se vielä voimassa. Voisit jos kokeilla tuoda vähän enemmän kuin 30, niin sitä kautta hän voisi päästä vaikka Iltalehteen. Näin korkealentoiseksi tämä poliittinen kampanjointi Suomessa on nykyään mennyt. Ehkä tämä menee kiitokseksi markkinoinnin ja mainonnan tiimille, joka on tehnyt loistavaa työtä T-paitojen ja ukkopinssien ynnä muiden vaalimateriaalien tuottamisessa. Me lanseerattiin eilen. Hieno fiilis. Mä pidän huolta siitä, että kamera ei vahingossakaan kohdistu vieressä olevaan tai oleviin röykituotteeseen, sillä tupakointi tappaa. Tämä nuuskakeissi on todella surullinen luku EU-lainsäädännön historiassa, mutta voi olla, että se tupakkadirektiivikin aukeaa ensi lainsäädäntökaudella. Saa nähdä, saadaanko me aikaiseksi vähän paremmin kuluttajia suojeleva kokonaisuus, koska se tämänhetkinen lainsäädäntö on täysin absurdi.